lähtötunnelmissa. Vähän vilposta. Joo. Tästä me lähdetään. Otetaan rinkat selkään ja sun rinkka painaa varmaan vielä enemmän. No en tiedä, sulla on se teltta, mulla ei oo sitä. Mut sulla on pannut ja muut, niin. No joo. Toki se teltta oli joku 5 kiloa, niin. Ei se pannu varmaan ihan niin paljon painut se trongin. Joo, eikä se auta kun lähtee. Joo. Nyt lähettiin. Ensimmäinen etappi, viimeksihän me mentiin siihen eikö se ole Anninmaja vai Koiramaja se eka? Annin tupa oli vaan 1,5 kilometriä ja sitten Koiratupa oli se. Joo, viimeksihän me vaan käveltiin se ohi, kun oli niin hyvät voimat. Täytyy katsoa, että missä se reitti on. Tossa nyt on hiihtola. Olisiko se tää? Tänne ainakin lähtee näitä jalanjälkiä. Niin. Lukee tässä mitään... Jossa lukee kesäreitit, mutta... Ahmatupa. No sitä kohti me ainakin lähdetään. Tää näyttäisi kyllä siltä. Mutta eihän tässä jotain muita vaihtoehtoja. Tässä on niin, että sitä kävellen pääse tuonne ja tuo oli se Teerivaara. Niin. Se ei ollut meidän kohde. Kyllä se varmaan on tää. Kyllä. Ja tuossa lukee pyöräilijä väistysverkko. Joo, niin ja tossa oli tommonen jalankulkijakuva. No niin, ei kun matkaan. Tämähän on just tälleen... On tää jollain koneella vedetty, kun tää on näin niin leveä. jo. Tuo on mennyt sitten pulkalla tai jotain. Niin, mähän ehdotin ja tuossa pulkka millainen kama. Ehkä tänne on mennyt joku. Mun puolesta ei kyllä tarvi vielä pysähtyä. Onko vielä nälkä? Ei oo. Jota aika nopeasti tulee vastaan. Annin tupa. Ei mutta emme voi tonne. Kyllä se varmaan sit kuitenkin. Oliko tuolla vai? Vai meneekö tää osittain? Kyllä tästä ainakin se pyöräilijä meni tästä. Fire. Niin minä. Niin. Jaha, onko se sytyttää? Mihinkä sun laita se? Tohon. Joo. Mä annan tästä kaasu. Aika hyvin. Aika hyvä. Viimeksi meillä taisi mennä aika vaan. Joo, eli 7 desiä vettä oli pohjassa. Siellä porisee.
Oh, kulkee yllättävän hyvin. Yllättävän hyvin kulkee. Hei, me ollaan jo tässä. Yes. Yes. Tässä on tuo nuoli. Meni nopeasti toi pätkä. Nuolen suuntaan. Haluatko mennä eeltä vai? Ei ole vielä. No mennä. Ehkä tää juoksuosio oli tässä. Joo, se on hyvä. Viimein päästiin perille. Pienen mutkainen kautta. Pienen mutka. Se olisi ollut varmaan just sopiva se 10. Ei. Mä olin nämä 2 viimeistä oli niinku liikaa. Jep. Me oltiin niinku varauduttu siihen 10. Joo. Tepoa ja sittenhän se on teltan pystytys. Kyllä. Ja ei mitään keksiä joku teltta paikka. Tähän keskelle pihaa. Keskellä latua niin. Niin. Lähdetään mäen alle. Hieno teltta kyllä. En muistanutkaan, että oli näin. Nää on ihan hyvä. Toki nää on kans ihan hyvää laittaa. Joo, sitä Nääkin mä just pitää vähän. vähän Silloin se ei lurppaa niinku liikaa. Mutta onko se nyt? Tässä on niinku tälleen. No ehkä nuo tuuletusaukot on hyvä olla kiinni. Niin jos sitä luntakin tulee. Niin, onko se paikka parempi sun mielestä tuolla? Voidaanko katsoa se vähän? Niin. Pitäisikö meidän jättää toi pastin pannun puhdistus ehkä huomisen? Toi on aika kärsänyt. Niin ja jos siihen laittaisi
lunta tai vettä vaan. Et se vähän niinku möyhentäisi sitä siitä. Aivan, mä ajattelin, että laittaa pullo suoraan tuohon alle, mutta Niin on onneksi tuo. ei varmaan onnistu. Onneksi tuo ämpäri. Joo. Niin, tää on vähän. Saaks sen sieltä vielä pois? Kyllä, kyllä. Niin mä saan tää silleen salassa suunnasta ylös. Eikä se sinne laittaa vähemmän sitä vettä. Hyvä! Noin. Mun mielestä tää on aika puhtaan näköistä. Niin jo. Joo, se on sitten eri asia, mitä tuota kaalitaan. No niin, ollaan asettauduttu tänne yöpuulle. Kyllä täällä tarkenee. Ei jumala. Ei. Mullakin on sopivan lämmin. Kaksi toukkaa. Menkö tonne sisälle? Mennään vaan. Mä en ehkä jaksa enää odottaa. Joo, mäkin yritän tästä päästä. Materiaalia aamusta ei ole, koska ei pystynyt kylmyyden takia kuvaamaan, mutta koko yö vietettiin teltassa. Tunnin parin pätkiä tuli nukuttua ja kylmä oli. Erityisesti varpaat tarvii lisälämmikettä tulevaisuudessa. Tämä oli hyvä testi kevään työmatkaa varten. Kannattaa tilata kanava, niin näet, mitä varten testattiin talvivaellusvarusteita ja teltassa nukkumista. No niin, vaellusmone päälle ja menoksi. Day 2. Day 2. Kaasuliekit. Yritetäänkö me sitten tätä reittiä? Tuosta luontokeskukselle hiihtää 7,9. Matkalla joku muu reitti. Ei yhtään tietä. Onko me tultu tuolta? Joo, tuolta. Mitä sanot? Tänne on mennyt yhdet jalanjäljet. Me ollaan eksytty. Keskelle erämaata. Ja täällä menee tämmöset kepit. Pitää seurata näitä keppejä. Ei tiedä nyt kyllä yhtään, missä se menee se reitti. Ai se menee jotenkin suoraan, vai kunhan päästä se on nuo yli, niin varmaan se ei ole.
alitupa, eiku välitupa. Välituvalle saavuttu lounastauko ja sitten jatketaan kohti kotia. Erinomainen. No niin. Viimeinen tauko pidetty välituvalla ja nyt vaan kohti autoa. Viimeinen koitos. Ei mene hirveän pitkään enää. Mennään tästä. Vasta vaan ohi. Ei, mutta eikö niin meillä lähtee tonne? Mentiinkö tänne? Varmaan. Joo. Ei me tultu kyllä tuota Ei. pitkin, niin kun sit tässä me epäröitiin sitä, että voiko mennä ladulle. Joo. Ei oo enää pitkä. Hei. Ollaan perillä.